No niin, moro taas kaikille. Se on Sanfes äänessä Pokerimanialta ja painellaan taas sitten käkkyä pitkästä aikaa. Ja mulla on tässä 4 speedpöytää auki. Ja tason on NL5. Joten painellaan tää 1,5 tuntia nyt tätä NL5:sta 4 speedpöydällä. Katsotaan pysytäänkö perässä. Oon kyllä nyt pelannut ihan 4 speedpöydällä ja se on toiminut ihan hyvin, et ei oo sen kummempia ongelmia tullut. Tai ei oo kyllä hirveesti tuntunut edes silleen mitään kiireen tunnetta tai muuta vastaavaa, et se on rullannut ihan mukavasti. Itse asiassa tässä töräytän vielä toisen piipun. Tossa se ehkä voin lähteä lyömäänkin tossa turnilla. Mutta tuli nyt vähän nopeasti tsekattua. Ihan ok. Ok, kuitenkin check foldata totta kai nyt, kun siinä alkoi tulee potitusta ja maksua sille. Ehkä isoimmat ongelmat, mitä edelleenkin tämän speedin suhteen on meikäläisellä, niin on just toi, että tulee foldattu ehkä vähän liikaa tosta myöhäisistä positioista nopeasti. Joten saattaa CO:sta tai napilta mennä silleen nopeasti käsipakkaa, mikä voisi olla hyvä ryöstöspotti. Et semmosia tulee vielä aika paljon, mut koko ajan menee parempaan suuntaan. CO:n pelaamista on saanut aika kivasti löysennettyä. Et availen kyllä aika lailla paljon näitä ässiä. Näis kaikki ässät tosta CO:sta ja kuningaskomboja aika paljon ja tällaisia. Ja mä otan tuossa maksun tuohon 3 bettiin positiosta. Mä tykkään noitakin aika paljon maksella noita 3 bettejä tuosta ryöstötilanteessa, kun mä oon minittänyt. Ja täällä aika monet 3 bettaa hirveän pienesti myöskin. Sitten tulee potitus. Ei me tuohon olla kippaamassa, kun osutaan toi kärki. Täällä käy aika joulu. Saadaan rivereytyä tripsit. Ja siellä on kaverilla tosi paljon nyt kaiken maailmaa kahta paria, niin lähdetään tuossa aika iso reissu tekemään valuena. Lähtee täällä näköjään barreloimaan. Kyllä me tos vieläkin maksaa vaan sinnikkäästi. No, tulee riveriin tietysti semmonen kortti, että nihkee on maksaa, jos kaveri painaa. Joo, iltaa vaan kaikille ja tervetuloa reilille. Muistakaa sitten, jos itse pelailette näitä samoja pelejä, niin tietysti optimaalista se, että tästä samalta tasolta vaikka speedistä, kun tässä ei kuitenkaan tämä pelaajapuuli ole mikään järjettömän iso. Tällä hetkellä täällä on okei, yllättävän paljon itse asiassa nyt, 278 pelaajaa. Mut päivisinkin täällä saattaa olla joku 60 pelaajaa vaan. Mut jos pelailette speedpokeria paljon, niin tietysti olisi hyvä, jos nyt vaikka pitäisi semmosen 1,5 tunnin tauon siitä, että ei vaan sit satuta samoihin pöytiin. Enää 3 veinä lyömään tossa jatkoa.
kyllä mä itse asiassa tossa voisin ottaa myös, koska tää on aika tämmönen tiukan näköinen reissailija. Mut joo, nyt me vaan foldaan, kun tulee toi kuningas. Mä tykkään tommosia aika nittejäkin kavereita vastaan, niin välis maksaa noita 3 bettejä positiosta, koska ne on niin helppo sit painaa pakkaan postflopilla, jos ei tuu sit isoja kortteja tohon floppiin. Täällä otetaan rattaat. Täällä NL5 tasolla löytyy hirveesti noita limppailijoita, joita mie kyllä sitten kurmotan aika ankarasti. Jos positiosta pääsee limppaa ja muiluttaa, niin minun rangi on kyllä varmaan jotain 80% siinä vaiheessa. Mut joo, vieläkin koko ajan tavallaan hakee sitä optimaalisinta pelityyliä tähän speedpokeriin. Loppupeleissä aika vähän pelannut tätä speedpokeria, niin se on aavistuksen vielä hakusessa. Tää cherry on aika tiukka. Mä luulen, että tohon voidaan löydä toinen piippu. Ja tuun lyömään sit kolmannenkin oikeastaan tosi usein. No ehkä 10 on semmonen river-kortti, mihin en tuu lyömään. Tää kaveri on ehkä vähän ikävä pelattava, kun ei tykkää kippaa jatkolyönteihin. No, aika vähän käsiä mulla on alla tosta noin, niin nyt sit kokeilen kuitenkin tohon, kun tuli toi S. Toi on kyllä nihkeä, kun tää kaveri ottaa vaan flatiin tohon shoveen tuolta noin, mutta kyllä mie meen tossa silti poikki. Rouva 10 suited oli nuts tällä kertaa. Täällä näkee kyllä sitten aivan todella erikoisia pelisuorituksia. Et toi ei ollut edes paha. Tänään sain esimerkiksi preflopissa leivottua stackin keskelle silleen, että mä olin shoveemassa ihan täyden 100 big blindia. Ja kaveri maksoi sen minun shoveen 7-2 offarilla. Mikä oli hieman erikoista. Kun me ollaan flätätty tossa iso blindi, niin tämmöset flopit on meille ihan mukavia lähtee reissaamaan. Ja tietysti me ei nyt ihan kuolleitakaan todennäköisesti olla, koska meillä on toi alapään kutari ja ylikortti. Ja sit tämmöset kortit myös turnilla on ihan hyviä kortteja meille, koska nyt me voidaan lyödä iso piippu ja me saadaan tosi usein tohon respektiä. Mut nyt kun kaveri tulee kylkeen, niin se on sitten selvä peli, että siellä on se 10. Tää on just semmoset tilanteet, että me saadaan kipit oikeastaan kaikilta muilta paitsi 10 ja väreiltä. Tossakin 3 bettaa. Tuolla kaveri tulee mini tyyli itse tohon floppiin. Se on maksanut 3 betin, joten me luulen, että siellä on
Siellä on rangeissa kaikenlaista väliparia ja tällaista. Mutta se, että miten me saan ne pakkaan, niin en tiedä saanko me edes pakkaa. Siellä voi olla myös joku ysipari tyylinen käsi, jota mie en saa pakkaa, niin mitä vaan foldaattu. Täällä se, että mainitaan vitosilla, ei napsu. Kyllä me tässä otan flatin positiosta jätkillä. Jos me voisin vaan kokeilla bluffaa, toi on aika edullinen vielä bluffina. Kaveri maksaa ja donkkaa taas ton minin. Me luulen, että toi flatti oli niin nopea kaverilta tohon, tai toi maks oli niin nopea kaverilta tohon noin, että jos me tässä tuun kylkeen, niin se maksaa taas, joten mitä en tässä vaan nyt sit folda. Ei auennu mitään takaa oviakaan edes. Jätä se vaikka kaverilla on pieni stäkki tossa noin, niin me tyli ikinä tohon minitykseen lähde foldaamaan positiota. Ja kyllä otan floatingit tohon. Tulee vähän inhottavan blankko kortti, nyt sieltä saattaa tulla barreli ja me joudutaan irrottamaan. Aika monta korttia tulos tuossa turnilla kuitenkin, missä me saadaan sitten ryöstettyä toi potti suht usein. Toi Fold to Steel statsi tossa noin hudissa, niin toi ylärivin toiseksi viimeinen, niin sitä kun vilkuilee noissa ryöstötilanteissa, niin pystyy aika lailla katteleen, että minkälaisella rangella lähtee ryöstelee. Jos se on niinku täällä skill 25, niin jos silloin toi Fold to Steel, kun se on 72 3500 käden jälkeen, niin tulee kyllä ryöstettyä melkein koko rangella. Täällä kaveri tulee minit ylitte, noin ikinä irrottamassa tietystikään. Siellä on tosi useasti nyt huonompi kärki vastassa, joten annetaan kaverille pieni siima tossa ja otetaan pelkkä maksu ja siltä tulee potitus. Lyödäänpä loput merkit sisään. Siellä oli se heikompi kärki. Täällä mitään checkbackätä ton 8-high värinvedon ja ton pohjan. En halua alkaa kasvattaa pottia enempää. Täällä on nyt kaverilla tosi useasti rangessa rataksia ja sun muita, niin lyödään jatkoa vaan. Toki splittejä myös. Nyt
vitoskutoset tai vaan foldaa oopista ja ei oo mitenkään supersyvät stackit. Ensimmäiset naulat. No itse asiassa toi on vähän vedokkaampi floppi, tossa olisi varmaan voinut 50 senttiä lyödä ihan hyvällä omalla tunnolla, mutta tuli nyt lyötyä vähän pienemmin. Minulle tässä on ihan hyvä spotti tulla kylkeen tota kaveria. Silloin kaveri limpannut, tää on tämmönen tosi aktiivisen oloinen veijaripositio, josta lähtee eristään, niin ja meillä on vielä tommonen blokkerimainen käsi, niin ihan hyvä spotti tulla vaan reippaasti ylitte. Helppo myös käsi foldata, jos kaveri sitten tossa päättää laittaa nelosta. Sieltä tuleekin pelkkä maksu, flopataan toi värinveto. Lähdetäänpä siihen jatkamaan. Näin perä saadaan toisetkin naabelit. Tuossa minä voisin kyllä ihan reissaa. Me tykkään kyllä isolta blindilta maksella aika monesti vaan S-käsiä niinku yhtä avaajaa vastaan, mut sit kun oli BB lähtenyt vaan minittää ja SB maksanut, niin ihan ok squeeze spotti. Daki lähtee näin aikaista positio kolme bettaamaan. Silloin kolme bettikin suht pieni, niin parempi vaan foldata. Tää kaveri lähtee donkkaamaan, niin mie luulen että mie tässä teen samaan tuolla kutarilla, että mie tuun kylkeen ja mulle kelpaa potti saman tien tossa nyt. Ja sit taas jos kaveri maksaa, niin sekään ei oo ongelma, meillä on positio, me voidaan sitten maksaa se yhden BB:n donkki turnilla ja vetää vielä sitä kutaria. Alapää open ender saadaan täällä, kun saadaan ilmanen floppi. Saadaan vielä ilmanen turnikin, mutta ei napsuja riverkin vielä, mutta en lähde kuitenkaan bluffailemaan missään vaiheessa. Täällä meillä on nutsit. Ja siellä on kaverilla aika paljon varmaan jotain rataskomboi, niin parempi vaan barreloida. Saattaa olla jotain 10x komboja myös. Taas tossa positiosta maksu tohon minitykseen.
Täällä pikkutasoilla on ihan ok maksella positiosta tommosia pikkubetsejä, kun ei jengi hirveen laitisti tuolla squeezeille kuitenkaan. Et sit jos takana blindeilla on joku peli käsi, niin ne maksaa vaan perässä tosi usein. Et sit jos sieltä tulee squeeze, niin noit on niin helppo myös sit foldaa, kun yleensä se squeeze tarkoittaa sitä, että siellä on todella vahva käsi vaan. Voisin tuonkin käyttää ihan tommosena 3-bet foldina. Tässä me otan nyt vaan flatiin tällä S7:lla tosta BB:ltä. Lappuja joka pöydässä. Mitä vaan flättää ton ysi tossa. Ja mitä tässä ottaa ihan maksun vaan. Enkerin. Jos voin ottaa maksun, toi oli tosi aktiivinen toi 3-bettailija. Täällä päästään lyömään jatkoon. Nyt on vähän vedokas floppi, niin mieluummin vähän isommin. Tulee shovee, niin eipä tossa vaikeuksia on. Oli kaveri sitten flopannut 98 rattaat. Tää Oh Hello lähtee täällä nyt painamaan aika aktiivisesti, ja turnillakin tulee noin iso betsi, niin tää vaan tossa turnilla foldaa. Veini sanoi, että ota vaan 2 pöytää, niin päästään juttelemaan tilanteesta paremmin. No periaatteessa jos tässä jotain kysyttävää tulee, niin tai jos me selitän joku tilanteen vaikka huonosti, niin ottakaa ihmeessä kiinni siihen, koska nämä on kuitenkin tosi näppärä laittaa pauselle nämä pöydät. Ja käydä läpi sitten vaikka ihan replayerillä joku tilanne. Niin me vähän ajattelin, että no vois kokeilla 4 pöydällä painaa tässä näin, että kuitenkin sitten on kätevä pausetta, jos tarvii. Tympeet turni ja riveri. Koitetaan päästä vaan showdowniin. Kaveri on kuitenkin vaan limpannut napiin, niin luulen, että mulla voi olla tässä ihan paras käsi aika usein. Mulla on 100 kättä tosta kaverista, eikä se ole 3 betannut kertaakaan vielä, niin jotain vaan foldaa ton SR:lla.
kolme venämintajan tässä vaan kutarilla ja ylikortilla, niin tsekata ja toivoa, että saadaan ilmanen turni. Tiukka pelaaja, mutta ryöstää napilta kyllä tosi paljon. Mitä tässä lähtee kolme bettaan, koska tiukat pelaajat kuitenkin sit, kun ne on löysällä rangella liikenteessä napilta, niin ne tosi harvoin osaa pelata sen hyvin. Sitten tulee maksu, flopataan toi openender. Täällä flopataan setti ja kaveri lähtee donkkimaan, niin otetaan vaan maksu tohon. Ja kyllä me maksan tänkin. Sieltä tulee lisää donkkia, niin maksetaan vaan. Tuossa me lähdetään eristään kyllä tuo limppaajan. Nyt kaveri hidastaa tuossa riverillä, mutta sillä voi olla kuitenkin voi olla check call moodi päällä, niin laitetaan tuohon toi 90 senttiä. Jos sillä on joku rouva, niin todennäköisesti ottaa callin. Tuli kolmas tyyppi mukaan ja tää lähtee tuossa donkkimaan aika pienellä stackillä vielä, niin helppo foldi vaan minun mielestä. Kurkataan mitä tuolta löytyy. Se oli ihan S-row. Vielä mainita kiitokset tolle Arnimetsälle, kun Arnimetsän ansiosta saatiin tää valmennus pystyyn, kun mulla kone leikkasi vähän kiinni tossa päivällä, oli pari tuntia näytti vähän huonolta, että mitenköhän tässä käy, mut Arnimetsän avustuksella saatiin homma toimii. Siellä Kasperi kysyy, että mitä mieltä Zanfes on e-pokerin pelaajien tasosta. No, aika vähän täällä ehkä näkyy semmosia tosi ajattelevia tyyppejä, niin kuin ainakaan näillä pikkutasoilla. Et joko ne pelaa tiukkaa ja semmoista aivotonta, voisiko niin sanoa, pokeria. Tai sit ne on niinku ihan totaali jotain jäätäviä fisuja. Täällä sitten rouvat vastaa S jätkä turpaa. Kaveri open shovesi tosta suoraan. Silleen ihan tykkään pelata kyllä e-pokerilla ja tää softa ei oo mulle ollut missään vaiheessa mikään ongelma edes. Kun jotkut sanoo, että tää softa on ihan farssimainen ja ei tällä pysty pelaamaan, mut kyllä mä ite on tällä pystynyt ihan ja joillakin on ongelmia saada hudi toimimaan tai muuta vastaavaa, mut mulla on sekin toiminut täällä kyllä aina tosi hyvin. Kolme bettasi SB:stä 6-7 offarin ihan semmoisena erikoispelinä tossa, koska kaveri oli
tosi löysä ryöstelijä, mut kippas kuolen betteihin. Välissä tykkään tehdä noita, koska mie sit normaalisti vasta ryöstän just aika paljon S-komboja ja jotain kojakkia, kunkkurouvaa, tällaisia kunkkukymppejä. Niin sit on välissä kivaa tommosia kippailevia, kolmebetteihin kippailevia löysiä veijareita, niin niitä vastaan on sit kivaa välissä vähän laajentaa entisestä ja vasta ryöstää sit vielä löysemmin. Kyllä me lähden tässä lyömään toisen, kun toi on niin vedokas toi. Kaveri ei ole ikinä vielä kipannut jatkolyöntiin. Ja täällä lähden kyllä donkkimaan. En halua, että floppi menee sököön. Sieltä tulee maksu, joten jatketaan vaan tossa tuohon blankkoon korttiin. Toi Veinin ehdotus ihan hyvä periaatteessa, että suosisi jotain oletusrangea ja jos 6-7 offari 3 bettaa, niin miksi periaatteessa miksi kippasit tilanteessa niin kuin paljon parempia käsiä, niin mutta siinä ei oteta ollenkaan huomioon sitä, että minkälainen vihu on avannut tai niin kuin vastassa. Et minun mielestä toi on tyhjiössä ihan hyvä idea, mutta kyllä minä ainakin, niin kuin, jos minulla on info kaverista ja minä tiedän, että minä pystyn printtaamaan rahaa sillä, että minä 3 bettaan sitä paljon, niin tommosessa tilanteessa, niin kyllä me sitten 3 bettaankin. Mielenkiintoinen laini tältä Mixmedusilta nyt yhtäkkiä tulla jäätävän isosti kylkeen tuossa turnilla. Mä luulen, että mä tässä ihan vaan foldaan tämän kunkku kympin. Tää voi olla ehkä vähän weakki, mutta hyvin kaveri pystyy reppaamaan myös sitä kutososumaa. Sitten siellä voi olla kuitenkin parempia kuninkaitakin vastassa. Eikä jättänyt yhtään kippivaraakaan itselleen tossa noin. Komitoitu ihan selvästi. Kyllä itse asiassa tällä rouvakympillä noin pieneen nelkkuun, niin otan ihan maksu vaan. Tää ei tuo nyt mikään superpieni ollut, mutta tekisi niin mieli klikpäkätä, mutta loppuu stackit kesken, niin mennään vaan pakkaan. Nääkin kippailee 3 betteihin aika kivasti. Nyt mulla ei ole kyllä kovin hävit blokkerikäsit. Mitä on tässä vaan flättiä. Kuitenkin sellainen käsi, joka multivaypotissa voi pelata ihan mukavasti. Tää on toi värinveto tosta. Jos tää daki sököttää nyt, niin sit meillähän kyllä lyömään itse.
Täällä saadaan ilmanen floppi, osutaan toi pohja. Mutta en lähde sillä potitusta maksamaan. Tässä kaveri tulee kylkeen flopilla. Mietin, että tulisiko se ikinä jätkällä tuossa kylkeen. Joskus täällä mikroissa kyllä on siinä mielessä jännä, että jengi saattaa just kolme bettaa tuossa jonkun rouva jätkä vaikka. Ihan vaan, että ne katsoo, että no nythän mulla on kärki kiinni, että nyt reissataan. Sen kummemmin ajattelematta mitään rangeista tai sitä, että saako se valuee miltään huonommilta, mutta tää vaikuttaa mielenkiintoiselta spotilta, kun kaveri tulee kylkeen toi flopiin. Floppi on kuitenkin aika kuiva. Niin tota, mä tain kyllä mennä poikki tossa ihan. Mä luulen, että siellä on nyt tosi paljon moveja ja sitten jotain 10-9 ehkä. Okei, siellä oli sitten jätkä 7. Mutta toi on just se, mitä, mihin mä en oikein vielä osannut ehkä adjustaa kunnolla täällä mikroissa. Sitten sieltä löytyy vaan tuommoista kurasta kärkeä, millä ne tulee kylkeä. Kylkeä ja sitten meikäläinen levelöi itteni menemään niitä vastaan. Tuolla oli kuin suuri soturi nimimerkki. Takana mitään sekopäitä, niin laitetaan tosta vaan maksua. Ja floppi ihan nätisti. Kaveri kolmella lähde tossa lyömään, niin minä oletan, että minä olen ihan hyvissä tässä. Minä blokkaan S-settiä kivasti, niin lähdetään itse lyömään. Sitten tämä kaveri maksaa täältä, niin minä luulen, että minä olen tässä aika usein hyvissä. Periaatteessa ainut joku slouvattu kymppi siellä voi olla, mutta haluan lyödä ton turnin nimenomaan sen takia, että siellä voi olla jotain vetokäsiä, jotka maksaa turnin, mutta ei välttämättä riveriä. Toki laitetaan noin loput vielä riverille. Huonompi ässä siellä sitten löytyy. Veini tosta minun BB3 betistä, joka oli kyllä aika löysä tietysti. Mut
Joo, kyllä me välissä itsekin flättäilen noita, tai siis se vähän riippuu. Välissä flättäilen aika paljonkin just BBltä, ja sitten taas SBltä tykkään 3 bettaa. Sitten, mutta kyllä tässä on minun mielestä vielä vaan luen paikka. On 70 senttiä. Tota vihu vastaan minun mielestä ihan ok spotti valuttaa vielä. Siellä on edelleenkin vaikka mitä ranges. Kaveri limpkoolaa ja flopataan toi nutsivärin veto tos noin. Turnataan vielä gutaari siihen kaveriksi. Mitä vaan checkbackkää tän, koska joo. Mulla on kuitenkin showdown arvoakin tuolla kädellä. Ja sit jos me barreloin ton turni ja kaveri tuleekin ylitte, niin sitä meidän käsi ei oikein kestä. Riverillä perus överi showe, johon joudutaan sit foldaamaan. Täällä saadaan pohjarattaat. Taas vähän vedokas floppi, jossa saattaa kaverilla olla jotain S10 tyylistä kättä ja tällaisia niin rangessa, niin iso C-betti on ihan kiva. Tää kaveri on kippailu jatkolyönteihin. Tässä mulla ei ole hirveesti info. Itseasiassa ajan tsekkaa tän. Tätä BS-topea vastaan kyllä lähtisin jatkolyömään tuon kerran kerrasta, mutta tuossa oli välissä toi maksaja. Niin. Tekis nimeni stabii, mutta mennään nyt vaan sököttämällä. Kyllä me tos 3 bettaa. Jostain sit me tykkään, aina kun joku avaa niinku 3x-nä, niin me tykkään 3 bettaa. Sitten jos nämä minittää, niin sitten me ehkä flättäilee enemmän. En tajakaan avata, kun tuolla on noin pikkustäkki napilla. Trap-barttia äsken olisi kyllä voinut 3 bettaa taas tuolla vitos-kakkossuitillakin, kun kaveri on kipannut toistaiseksi kerran kerrasta noihin 3 betteihin. Ryöstää napilta minityksenä tosi laitisti. Tässä lyömään turnilla. Kojakkia rouva jätkää vastaan. Ja tässä sitten vielä iso value, koska siellä on nyt huonompia jätkiä rangessa, niin
laitetaan 1.8. Toi BS-tope tosiaan on kipannut noihin jatkolyönteihin, niin töräytetään sitten siihen. Täällä on vähän inhottava spotti, millä toi kaveri lähtee tosi yhtäkkiä liidaamaan ton riverin tuohon blankkoon korttiin. Toi on ihan ok varmasti foldata. Vielä kun takana on toi kaveri, joka oli ollut aggressiivinen potissa. Luulen, että minä tässä lyön kyllä aika ison valuen, minä en halua sököttää tuota. Kun kaveri on siellä cooldown moodissa aika usein. Olis täällä pöydässä äsken se. Makin ei kysy, että pelaatko ammatiksi. No periaatteessa, koska ei mulla mitään leipätyötä tällä hetkellä ole, että mä oikeastaan muuta tee kuin päivät pelailen. Kyllähän toi on koppi. Ja aika lailla kaikki voitot mitä saan, niin menee kyllä Prismaan tehokkaasti, että siinä mielessä. Nää on taas näitä, että miksi kaveri oikeesti löysi noin vedokkaaseen floppiin noin vähän, jos sillä olisi hyvä käsi. Mutta toisaalta me voidaan halvalla vetää kutaria tossa noin, niin otetaanpa vaan maksu. Aina herää hirveet reissailu halut tommosissa spoteissa, mutta periaatteessa saadaan kyllä ihan hyvä hinta maksaa. Mitä tarvitaan checkbackkää nyt ton, kun saadaan showdown arvoa. Kyllä varmaan toiseksi tappiollinen sessio. Nauloillakin tuli ihan täys pinkka turpaa siinä. 98 vastaan. No me näytän vaikka sitten ton käyrän tosta niin viime ajan speed-peleistä sitten lopuksi. Tää kaveri painaa. Kyllä me vielä pystyn irrottamaan ihan hyvillä mielin ton. Miksi mulla ei täällä täyty toi stack?
tulee kysymys, että miksei 888 pokeria tai miksei 888 poker ole saanut suosiota valmentajien keskuudessa. Mulla itsellä sieltä vähän inhottava kokemus joskus vuosien takaa, kun pelasin siellä ehkä 2 päivää ja sitten se kotiuttaminen oli todella työn ja tuskan takana. Siellä oli joku semmoinen juttu, että mä sain sinne jonkun ilmaisen rahaa muistaakseni jonkun, koska se oli joku $8 justiinsa. Ja menin sillä sitten tietysti nohevana poikana johonkin yli $5 turnaukseen tai jotain vastaavaa. Kuitenkin se oli vaan semmoinen hassuttelu, niin. Ja sit satuin voittamaan muistaakseni, tai olinko me toinen siinä turnauksessa. Ja jotain 300 tai 400 siitä tuli kuitenkin. Mut kun se oli ilmaisrahalla pelattu, niin se oli jotenkin tosi vaikea saada se kotiutus, ja ne niin kuin vaatii, että minun pitää depota sinne ensin rahaa. Ja sit vaikka me deposin, niin siltikään ei niin kuin ruvennut onnistumaan se kotiutus. Sitten ne oli sille, että joo, että pitää vielä pelata jonkun verran. Ja hirveen ristiriitatieto, että siellä live-chatti yritti kysellä, niin kuin, että kun depoamisen kanssa oli sitten taas jotain ongelmaa, niin live-chatti kyseli minun pankkitunnuksia ja salasanaa ja luottokortin numeroa ja PIN-koodia. Ja se oli vaan, kaikki meni niin kuin huonosti sen 888-pokerin kanssa silloin. Toki tästä on varmaan 4 vuotta ainakin aikaa, että hommat voi olla muuttunut aika paljon sielläkin päässä, mutta silloin kyllä vähän jäi huono maku suuhun siitä touhusta. Kaveri tulee kylkeen, enpä mitäs enää kuninkaita tuu foldaamaan. Se on kuitenkin sitten S-rouvaa ja muuta rangessa, niin se oli sit se setti. Tänään on noilla isoilla käsillä tullut kyllä jokainen potti turpaa. Tuossa mitä en ottaa maksun. Toi on vähän inhottavaa, kun tuolla on niin vähän stäkkiä, mutta toivottavasti että jompikumpi näistä edes lähtee mukaan. Lähti ihan sieltä. Tää on taas sellainen floppi, jonka mien halua, että menee tsekkinä lävitte, niin sitten mie mieluummin donkkaa. Jerotti pysyy mukana ja jatketaan vaan. Siellä on aika paljon kaikenlaista varmaankin rangissa, niin mie jatkan betsailua. Tulee nopea maksu turnillakin tossa, niin siellä voi olla kyllä aika paljon kaikkea jotain vetojuttuja ja muita, niin laitetaan tosta tommonen 1.5. Jos siellä on joku heikko nappi, joku nelospari tai joku tällainen, niin varmistetaan, että saadaan edes jotain. Vitos kutonen.
Olisi saatu kyllä varmaan koko stäkki. Täältä tulee hieno mini kolmi vetti. Itse asiassa mini squeeze. Tää on kyllä tohon tulla ihan ylitte. Sitä ohi täältä survoo. Vähän puskista. Puskista survoo. Mä en tiedä, pystynkö me enää irrottamaan, kun kaveri on vaan flätää nyt ton. Kyllä me taidaan ton maksaa, joo. Oletinkin, että siellä on just jotain hassuttelua nyt, mutta toki se nyt sit napsutteli. Pistän noi pöydät hetkeksi pauselle, niin mie luen, että mitä siellä on tota. Tuli tullut aika paljon nyt jotain kommentteja. Toi vaikuttaa oudolt pelaajalta, niin mie nyt kolmettaan sitä pykälää isommin positiostakin. Sitten just jatkolyönti on ihan perusteltu. Siis tää pöytä ei nyt mene sitä ottiin millään. Tää on kyllä jännä bugi, kun tää e-pokerilla, niin tässä speedissä just joutuu tuota sitauttia käyttää aika paljonkin, kun se ei vaan niinku ota jostain syystä. Tai se riippuu ilmeisesti vissiin siitä positiosta, mihin sä oot seuraavaan käteen menossa. Et jos se on joku tietty positio, niin vaikka sulla toi sitauttinappula tossa painettuna, niin silti se jatkaa pelaamista. Ei niin ihmetteli, että me kippaan kunkkunelosoffarin Big Blindilta minitystä vastaan. Joo, kuten sanottu, niin mulla välissä tulee tommosia, että tulee vaan foldattua aika autopilotilla. Kun on kuitenkin aika vähän pelannut vielä tätä speediä. Mut. Yritän kiinnittää huomioon noihin, kyllä ne on ehkä isoin vuoto tällä hetkellä just toi, että tulee tota osuttua ehkä vähän nopeasti. Kenen tää pomppii tää chatti? Julas Pro kysyy, ootko huomannut sulla paljon mental game liikkeä sen myötä, kun on muut tulot menneet pois? Otat tappiot raskaammin. Kuulostaa, että kiinnittää huomiota tosi paljon kaikkea epäolellisia. No, en tiedä. Se voi olla, että ehkä jotenkin alitajuisesti se tuntuu ns. Pahemmalta, mutta ei mulla sinänsä niinku. Tai en tiedä. En mä ainakaan tiedostanut mitenkään, että mulla niinku jotenkin peli lähtisi rönsyileen tai että mulla olisi mieliala niinku maassa tai mitään muuta vastaavaa. Ei ole niinku perhe. Tai ei ole niinku puolisokaan ainakaan mitään sanonut, että olisi niinku huomannut mitään alakuloisuutta tai niinku minkään session jälkeen silleen. Ja yrittänyt itse asiassa kiinnittää siihen huomiotakin, että en sitten niinku tavallaan stressaisi asioista, mihin ei voi vaikuttaa.
Se voi olla, että minä saatan mainita just siitä, että no niin, ja taas siellä vedettiin ohitte, mutta tavallaan se on ehkä sitten se, millä me sen käsittelee, ja se on sen jälkeen niinku, se on sen jälkeen sitten niinku taputeltu. Ja toi väsymys on ehkä semmoinen, mikä mulla näkyy eniten ulospäin varmaankin, että jos on huonosti nukuttu yö alla tai unirytmit huonosti, niin ja tulee tähän sitten valmentamaan, niin se voi olla, että välissä, niin, välissä voi vaikuttaa niin kuin alakuloiselta tai jopa masentuneelta, mutta minä vain voin olla tosi väsynyt ja minä yritän vaan hirveästi tsempata, että minä jaksasin puhua ja niin poispäin. Kyllä minä omasta mielestäni kuitenkin otan biitit suht rauhallisesti. Emme ikinä niin kuin silleen menetä hermoja, ihan niin kuin kunnolla menetä hermoja, että me rupeisin tyyliin paiskomaan mitään tai äksyilemään kellekään tai silleen. Veini ei sebettais kuji X-boardin koko squeeze. No joo, mä ajattelin sen takia vaan, että se oli vähän vedokas boardi ja sit se osuu kuitenkin jotakuinkin tommosen squeezin maksajalle. Niin tykkään ehkä sebettaa tommosen boardin. Tää on kyllä vaikea nyt, kun tää chatti pomppii niin hirveästi. Se tuolla just sanoikin, että huonosti nukuttu yö takana tai muuta vastaavaa, niin no se on mulla ainakin tosi iso juttu. Tai jos vaikka, no sekin mulla vaikuttaa kyllä tosi paljon, jos on vaikka riitamenossa muijan kanssa, ja sitten pitää tulla niinku tavallaan kesken riidan pitämään valmennusta, niin me luulen, että se voi olla myös sellainen, mikä sitten saattaa näkyä katsojillekin, että nyt kyllä kaveria tympäsee. Mutta se, no se voi sitten tavallaan taas sit näkyä niissä biiteissä, että ne niistä ehkä valittaa vähän enemmän. Mut se itse syy on sitten siihen NS-turhautumiseen tai tympääntymiseen jossain muualla. MTT-illossa minä luulen, että saatan valittaa vähän enemmänkin, kun minun häiritti ehkä siinä se just, että jengi uskoo ja laittaa joukkorahoituksen rahaa ja sitten sit biiteillä kaikki isot potit tai semmoiset tärkeät potit, kalliit potit, niin turpaan, niin se sitten harmittaa periaatteessa tuplasti enemmän kuin se harmittaa niin kuin jäsentenkin puolesta. Mutta ja siinä mielessä, koska minä en itse voi hävitä siinä ollenkaan rahaa, tavallaan koska ei mulla ole siinä mitään rahaa kiinni, mutta silti se harmittaa enemmän kuin joku minun omalla rahalla pelatut käteiset. Nyt mulla menee nämä pöydätkin jo kiinni, mutta toi haittaa. Ehkä just toi, että itselläkin on luunirytmien kanssa välissä vähän ongelmaa ja
ehkä myös vähän itse kurin kanssa ongelmaa siinä mielessä, että jos on niin kuin ollut mahdollista nukkua pitkään, niin aika usein on tullut nukuttua pitkään sen sijaan, että olisi herännyt grindaileen tai herännyt ihan ajatellen, että no nyt mie herään aikaisin, että mie saan unirytmin kuntoon. Niin vähän liian usein on mennyt päiviä, että siitä on lipsunut ja sitten on vaan jatkanut unia. Et siihen pitää yrittää saada muutosta. Nyt on kyllä ihan hyvässä unirytmissä kiinni, että yritetään pitää siitä kiinni. Mutta esim. Viime yö jostain syystä niin nukuin kyllä tosi huonosti. Tosi huonosti ja nyt on niinku semmoinen jännä väsymys päällä, että niinku silmiä kirvelee ihan hirveästi ja niinku tekisi mieli vaan mennä köllöttelemään. Tällä kaveri donkkaa. Mitä tässä vaan maksaa? Takaven värin vetokutari. Ja maksetaanpa tossakin nyt. Riveri otetaan showdown arvo. Toi voi olla kyllä aika usein joku jätkääks. Mut nyt kun halvalla päästään, niin tarkistetaan. Se oli se jätkääks. Oho, tässä kutonen, eikö se ollut CEOssa? Sen olisi varmaan voinut ihan avata. Täällä on tullut limppi ja sitten kaveri lähtee eristään. Mä tain tässä vaan flättää, vaikka ei olekaan positio, niin yritetään saada toi limppa ja tuolta mukaan. Samalla pidetään oma käsi vähän piilossa. Tossa vähän ehkä sama juttu, että voisi flättää, mutta tää on ehkä vähän huonompi tilanne. Toisaalta me päästään vähän halvemmalla. Itseasiassa tossa voisi olla ihan hyvä move lähteä jopa reissaamaankin. Toi on niin pieni toi kaverin eristys tossa noin, että en jaksa uskoa, että siellä on mitkään monsterit. Tulee kuivahkoon floppiin tosi iso jatkolyönti, mut tää vaan foldaa tohon kiltisti. Voisi lähteä ehkä floattimaan ja yrittää turnilla muuvia. Tuosta kaverista 91 kättä alla ja 3 betti on noin pieni, niin mitä en vaan folda. Tuolla on stäkki takana enää 1,5 SPR, niin tämän tsekkaan vaan tuon. Sieltä tulee checkbacki. Haiskahtaa ehkä myös joltain värinvedolta. Koitetaan päästä showdownin kunkkuhailla. Voi jopa joskus olla ihan hyvissä. Veini kyselee, että millainen kokemus on noista speedipöydistä niin kuin NL50-NL100. Mä oon itse speediä pelannut aika vähän ehkä sillä tasolla, koska mä oon pelannut normipöytiä enemmän. Oon kyllä speediäkin kokeillut, mutta
semmoisena täytteenä sitten, jos ei esim. Aamupäivästä ole normipöytiä ollut oikein tarpeeksi. Jotenkin ehkä en tiedä, vaikea sanoa, että minkälaista se siellä on. Ei se nyt minun mielestä hirveästi eroa ehkä normipöydistä. Vähän ehkä tiukempaa ne vaan vetää. Samoja ongelmia minun mielestä reguilla kuin missä tahansa speedirekujen tavallaan, tai millä tahansa speedirekuilla, millä tahansa tasolla. Et aika moni pelaa liian tiukkaa ja aika moni on hukassa turnilla ja riverillä. Täällähän me painetaan kyllä stäkkiä sisään ihan mielellämme. Painetaanpa itse asiassa vaan kaikki. Mitä me tossa enää kikkailee? Täällä saadaan toi kuningas, niin minun mielestä ihan ok löydä vaan lueja tossa. Tuossa kujilla ehkä voinut vaan minittää tai silleen klikpäkätä takas. Mut minun mielestä se näyttää ehkä vielä vahvemmalta kuin toi Överishove, joka taas näyttää ehkä heikommalta tai joltain vedolta tai tällaiselta. Mut kyllä tuolla NL50 ja 100, niin sehän on selvä, että siellä enemmän kyllä tuota preflopissa niin reissaillaan ja siellä tulee paljon enemmän just 3-bettiä, kevyttä 4-bettiä ja tällaista. Verrattuna siis näihin mikroihin. Tääkin suuri soturi on tosi tiukka kaveri. 70 käteen nähnyt vielä yhtään 3-bettiä, niin mitä jätkät vaan foldaa. Me luulen, että sillä KT:llä saa value tota just joltain rouva X komboilta. Toi on vaan nyt makselu all the way, joten siellä on tosi usein nyt jotain vetoa, joka bustaantuu. Ehkä me yritän tässä nyt jotain tosi pientä. Täällä me lähdin floattimaan ton, tuli semmonen kuiva floppi, mihin meidän maksurangi osuu paljon paremmin kuin kaverin ryöstörangi tossa, niin mut tulee sit kuningas turniin. No toisaalta kaveri barreloi ton kuninkaan kyllä 100 pinnalla rangesta. Et tossa voisi olla ihan hyvä spotti bluffata. Toi näyttää ihan super vahvalta toi meidän bluffi tossa, kun tulee toi kuningas ja kaveri barreloi sen. Tää daki täällä, niin
Ensimmäistä kertaa makso 3 vetin. Sitten tulee kylkeen tuohon floppiin. Tää on vähän inhottava tilanne, mutta ei kaveri hirveesti jätä kippivaraa tonne. Aika lailla komittaa itseänsä tossa, niin kai tossa joutuu vaan foldaamaan, toteamaan, että siellä on liian usein parempi tasku vastassa. Vielä tuohon Veinin kysymykseen noista NL50 ja 100 speedbirdistä, niin kyllä siellä paistia löytyy. Tuo donkkaa koko rangellaan tossa. Kyllä siellä paistia löytyy myös, että toki vähemmän kuin näissä mikroissa, mutta löytyy niitä. Tuolla on niin vähän stäkkiä jäljellä, että tuommoinen pieni nelkku niin on ihan fine. Siellä voitetaan flippi. Sauherra kyselee, että mitä ajattelen yleisesti ammattilaisuudesta tai ammattilaisena pelaamisesta. Se vaatii hirveästi itsekuria ja kovaa työmoraalia ainakin. Ja itse asiassa nyt kun mulla ei ole tosta hirveästi info tosta kaverista, niin en minä sokkona vitti lähteäkään itse asiassa. Kulumi pettaamaan. Et sanotaanko näin, että suunnaton kunnioitus löytyy just niinku Kaleon ja Arnimetsää kohtaan esimerkiksi, jotka painaa todella kovaa volyymiä. Sellaista volyymiä, mihin mien todennäköisesti ikinä pystyisi, varsinkaan näin perheellisenä, mutta vaikka olisin ehkä yksineläjäkin, niin voisi olla tosi vaikeeta. Onko tää kaveri nyt limpannut toi ja me päästiin tässä niinku ilmoitteeksi, niin mä luulen, että mulla on tosi vaikea irrottautua tosta kädestä. Ja muutenkin totta kai kaikkia, jotka ammatikseen pokeria pelaa, niin niitä kohtaan kyllä respektiä löytyy siinä mielessä, että se ei ole mikään niin kuin helppo juttu. Ja vaikka on niin kuin itselläkin ollut sitä ongelmaa aika paljon, että sit kun yrittää sitä volyymiä painaa isommasti ja lisätä vaikka pöytämäärää, niin sit se oma peli kärsii niin paljon, että koska emme ole tottunut siihen, emme ole tottunut vetää hirveitä volyymiä. Mulla on aina ennen aina pokeri on ollut niin kuin enemmän semmoinen sivuprojekti tai no ei voi sanoa sivuprojekti, koska me on kuitenkin pelannut tosi paljon, mutta kuitenkin semmoinen, että me en ole pelannut montaa tuntia esimerkiksi päivässä yleensä, että työpäivän jälkeen vähän väsyneenä, niin peliaika on ollut ehkä joku 1,5 tuntia–2 tuntia. Ja nyt se yhtäkkiä se peliaika pitäisi olla se 8 tuntia about. Tai no ei nyt välttämättä 8, mutta joku 6 tuntia edes. Niin se on yllättävän vaikea adjustaa vaan silleen. Ainakaan mulla se ei ole mennyt ihan vaan kytkintä napsauttamalla päästä. Että no niin, nyt sit pelataan enemmän. Ja okei, täällä mielenkiintoinen laini kaverilla. Mut. Ja sitten vielä taistelu just sen suhteen, että et
lisännyt liikaa pöytiä, peli on kärsinyt, itsevarmuus vähän kärsinyt, sitten taas vähennetään pöytiä, sitten volyymi on kärsinyt. Et just se oikein balanssin löytäminen ja sit se hyvän työmotivaation moraalin löytäminen ja semmoinen hyvä itsekuri, niin se kaikki balanssi periaatteessa pitäisi olla löydettynä ennen kuin alkaa ammattilaiseksi, eikä niin kuin mulla, että työpaikka tavallaan niin kuin lähtee alta, no ei se periaatteessa lähtenyt alta, mutta et pomo källää ja joutuu lopettamaan päivätyöt sen takia. Ja joutuu sitten tavallaan niinku täysin valmistautumatta yrittää alkaa painaa rahaa sitten pokerista enemmän. Siis niille, jotka ei tosiaan tiennyt, niin mulla se meni se tilanne niin, että mie en halunnut lähteä töistä pois. Koska mulla ei ollut mitään superisoa puskuria takana rollissa ja mulla lykkäs vielä karenssin päälle 3 kuukautta karenssia. Nollatuloilla. Niin ei ollut läheskään siis semmoinen tilanne, missä halusin olla. Ja aika paljon kuuluu ehkä myös sit kritiikkiä siitä, että miksi piti alkaa ammattilaiseksi, jos ei ole niin just tommoset jutut tavallaan valmiiksi kunnossa, niin kuin semmoinen, että olisi vaikka vetänyt isoja volyymikuukausia alle voitollisesti ja olisi niin kuin hirveän hyvin kaikki asiat valmiiksi ja helppo niin kuin ryhtyä siihen ammattiin sitten. Mutta mulla nyt ei hirveästi ollut tossa minun näkemyksenä ainakaan niin vaihtoehto, että miten toi meni toi päivätyön loppuminen. Mut vielä tässä ollaan kuitenkin hengissä, ei olla kuoltu nälkään. En halua tähän vielä irrottaa. Tulee itse asiassa ihan hyvä kortti meille. Mä luulen, että kaveri ei barreloi kovinkaan mielellään. Mutta nyt sieltä tulee Insta-barreli sen kummempia miettimättä, niin no toki siellä voi olla joku S-ruutu, jolla se sen tekee, mutta kyllä me taidaan tässä uskoa. Tästä tekisi mieli kyllä lähteä tsekkoolimaan. Ja taidan sen tehdäkin, koska tää Ducky on vähän sellainen veijari, että se luulen, että se löytää tos floatin tosi usein minua vastaan. Ei kovin kiva riverikortti. Joo, tosta omasta tilanteesta, niin se oli todella, jos voi rehellisesti sanoa, niin todella kusinen paikka, mihin jouduin siinä. Ja en kuitenkaan halunnut tavallaan nörtyä siihen, että pomo pääsee exploittamaan minua niin paljon kuin haluaa ja kävellä minun ylitte, vaan halusin niin kuin pitää omista periaatteista kiinni ja että meillä oli asiat sovittuna ja pomo rupesi sopimusta rikkomaan ja mulla ei ollut siitä mitään todisteita, mutta niin kävi ja päätin sitten, että tämä homma loppui tähän. Ja toki vaikea päätös sen takia, että on kuitenkin
perheellinen ja muija opiskelee ja joutuu sitten tai sanotaan, että muija ei niinku tienaa kovinkaan häävisti, mut kun opintotuen vaan, niin, ja lapsilisen. Että minun pitää sitten kikkailla tulot. No, ei vahingossa toi pakkaan. Ja täällä lyö loput tuolta kaverilta sisään. Ikinä noihin mini kolme betteihin näissä ylästäkeillä varsinkaan niin on irrottamassa. Taidaan ottaa floatin tuohon myös. Sieltä lähtee nyt puoli potituksia vaan tulemaan niin kuin autopilotilla. Niin... tässäkin voisi clickback toimia aika halpana bluffina, mutta toisaalta siellä voi olla niitä pareja, joista se ei ikinä irrota. Niin... poltetaan vaan. Sitten siellä tuli jotain, hetkinen, että misklikkasin jotain tuolla. Sauherra kysyi, että pelaatko kännissä kautta tissutellessa netissä tai kassulla reiklubilla jne. Käytännössä en koskaan. Et. Aika paljon tulee käytyä tuolla klubreillä, livepokereissa ja sielläkin juon teetä pelkästään, et ja autolla aina käynkin, tässä on kuitenkin se joku 4 kilsaa sinne matkaa. Niin autolla menen aina ja ei passaa sit mitään juoda. Siellä aika monet naureskelee just mulle, kun mie saatan joku 3 lasia teetä juoda siellä illassa. Ja netissä ei niinku ei kävisi mielessäkään grindata ja tissutella samalla. Et ehkä sitten, jos se olisi semmoista hupailua ja rahaa tulisi jostain muualta ja tämä olisi vaan semmoinen niinku hassuttelu tässä näin. Et en ottaisi mitenkään tosissani vaikka pokeria, en olisi mitenkään ryhtynyt milloinkaan mihinkään valmennushommiin tai muuta ja tämä olisi pelkkä hupi vaan. Et kyllä mä kuitenkin aika tosissani sinänsä pokerin otan, että mä haluan olla mahdollisimman hyvä valmentaja ja haluan auttaa toisia menestymään myös. Toki omien kykyjen niin kuin rajoissa. Että siinä mielessä niin otan kyllä tosissani. Tässä minun mielestä ihan selkeä jatkoilunin paikka, kun tulee toi kuningas. Päästään checkbackkäämään tää turni todennäköisesti ja yrittää osua vielä. Tossa eristän kyllä ihan mielelläni, vaikka tolla onkin aika pienistäkin. Sitten sellaiset actionit, että me taidaan ihan vaan luovuttaa. Meillähän on ihan huomaamatta mennyt aikakin. Pistetään taas pöydät pois ja kurkataan, kuinka pahasti tuli turpaa ja sitten me voisin näyttää vielä ton käyrän näistä mikrospiideistä tästä parin päivän ajalta.
kaveri maksaa tuon minun jatkolyön, niin minä otan tässä tilanteessa kyllä lyödä toisen piipun tohon vähän tuommoinen suojelevamman näköinen. Mutta enempää en varmaankaan tuohon sijoita, että sille tulee maksua niin kuin tuleekin, niin aika selvä peli nyt, että se ei tule irrottaan tuossa riverillä. En tiedä, irrottaisiko shoween, mutta jos siellä on joku koku, niin todennäköisesti ei tule ihan ainakaan mihinkään normibetsiin irrottamaan. Se voisi tietenkin check showe olla paras mahdollinen vaihtoehto, jos yrittää kaveria pakkaa saada, mutta en tiedä, irrottaako enää mitään kuningasta. Tää on nyt sit viimeinen käsi. Tuhat kättä, vähän yli 1000 kättä saatiin kuitenkin painettua. Periaatteessa 4 speedipöytää, niin se on 1,5 tunnissa aika tarkkaan 1000 kättä. Mutta ton verran nyt sitten tuli kuokkaan. Vähän runnattiin alle EV, mutta kyllä toi punainen käyräkin on tuolla vähän nolla alapuolella, eli pelasin varmaan aika huonosti myös jotkut tilanteet. Toki tossa ei sit näy edes EV-käyrässä niitä biittejä, mitkä tuli kuninkaille Sillä. Katsotaan, jos tää suostus pyöräyttää ton Reports-välilehen tosta. Niin. Auki. Joo, kyllä me Veini, mulla olisi tarkoituksena tässä ruveta zoomia nimenomaan harjailee, speedia harjailee vähän enemmän, et siinä kuitenkin 3000 käden päivätahtikin on, se on loppupeleissä aika helppo just tuolla 4 pöydällä saada aikaiseksi, niin. No, jostain syystä mulla nyt tää kone vissiin kosahti taas jotenkin, koska mitään ei tapahdu, kun painelee nappeja. Tai sitten hemi ainakin kosahti. En tiedä näkyykö lähetys vielä, mutta ei ole ainakaan yhtään drop framesia. No nyt. Tossa näkyy nyt. Viime kuun 29. päivä eteenpäin nämä speedipelit, kun siitä me oikeastaan aloitin taas pitkästä aikaa paineleen speediä, niin tossa näkyy nyt oikeastaan kaikki, että kuitenkin käsiä kertynyt ihan mukavasti, melkein 7000 kättä, niin ihan muutama pari hassuun päivää. Joo, lähetys näkyy hyvin, niin en tiedä mikä tossa oli taas ongelma. Ihmettä mun häröily. Tietysti toi palautukset, toi keltainen käyrä, niin auttaa aika kivasti, mutta just tää, että 4 pöytää zoomia, eikö speediä, niin eipä sen tasonkaan tarvitse kovin häviä olla, että sieltä jotain saa käteen sitten. Mut
Tuossa tietysti tuo sininen käyräkin on lähtenyt nyt vähän laskuun, että voi olla, että siinä on huonoa runia, tai siis onkin ollut huonoa runia, just tommosia, että nauloilla kolmen petospoteissa sitten jotain 98 vastaan, niin törmätään rattaisiin, niin, tai sitten setteihin törmää tai muuta, niin sinisessä käyrässähän se näkyy sitten. Mutta kyllä toi punainen käyräkin tuossa nyt vähän huono suuntaan menee, että pitää yrittää vähän tsempata. Jees, mutta pistetään tosta niin. Hommat pakettiin ja Veini haluaa nähdä statseja. Katsotaan. Mitä statseja me voisin täältä näyttää? No toi redline on, se voisi olla kyllä paljon parempikin minun mielestä, koska tavallaan toi toho asti, niin se näyttää tosi kivalta ja minun mielestä ihan saavutettavissa oleva redline, tommonen tasaisesti hitaasti nouseva tuolla speedissä. Ainakin näillä pikkutasoilla, varmasti isommillakin tasoilla. Mutta en tiedä mitä tossa nyt on sitten tapahtunut, onko alkanut pelaamaan liian weakisti jotain spotteja tai foldaille vähän liikaa ehkä. Pitää vähän tutkiskella tilannetta. Aika mielenkiintoista, että mulla on tuosta cutoffista enemmän voittoja kuin buttonilta. Mutta toki tää otanta nyt on vaan tää 6800 kättä, et ei paljon mitään. VPIP 25.7, preflop race 21.1, 3 betti 8.38. Went to showdown on kyllä selkeästi vähän liian koholla, 32.4, siihen pitää kiinnittää huomiota. Aggression factor 2.23. Mut joo, pistetään pillit pussiin ja tosiaan meikäläisellä vielä tarjousvoimassa se 20€ puolentoista tunnin julkinen yksityisvalmennus niin näihin tiistai-iltoihin ainakin sitten tämän kuun loppuun. Katsoo sitten, että onko sille kysyntää edes, että jatkanko tarjousta vai mitä tehdään. Mut tänne pääsee vieraaksi, jos vaan haluaa kehittää peliä ja nimenomaan pienen tason pelaajille, että NL50 pitäisin sitten maksimitason. Mut joo, kiitoksia taas kaikille seurasta ja hyvistä kysymyksistä ja näistä valmennuksista voi antaa risuja ja ruusuja tuolla foorumilla sisäpiiristä löytyy esimerkiksi vaikka suoraan tohon kyseisen valmennuksen ketjuun, mikä tuolla nytkin on sisäpiirissä päällimmäisenä, niin sinne voi käydä kommentoimassa ja muuta. Tai sitten jos haluaa antaa palautetta meikäläiselle suoraan, niin ton yksityisviestin kautta pystyy laittamaan aika kätevästi. Mutta meikäläinen äänessä seuraavan kerran sitten ensi maanantaina taas MTT-merkeissä. Ja tosiaan koitan pistää ton joukkorahoitusketju vielä. En tiedä, jaksanko enää tälle iltaan, mutta huomenna sitten viimeistään. Joten sinne sitten osallistumaan. Mut joo, se oli Zanfes Pokerimanialta, ei muuta kuin moro.